Sana rasismi. Mitä sulla tulee siitä mieleen? Tuleeko sulla mieleen sinä ensin niin kuin kielteisiä vai myönteisiä ajatuksia? Mitäpä jos tällä viikolla nähtäisiin asiat toisin? Ei keskityttäisi siihen ihmisen ihon väriin, sukupuoleen, rotuun, vaan nähtäisiin todella ihminen. Me jokainen voidaan omalla toiminnalla tehdä ja saada paljon hyvää aikaa. Tehdään hyviä tekoja.